3 ystävää Herra halusi löytää. Työnsä keskellä vaunut valoa hehkuivat. Jeesus alas astui, kirkkaana ja hyvänä, kuunnellakseen pyyntöjä, mestari ihana. Ensimmäinen pyysi rikkautta, aarteita sai. Toinen pyysi kauneutta, voitella loistaa sai. Kolmas sanoi, Herra, en osaa valita. Anna minulle se, mikä on sinun tahtosi. Jeesus hymyili, kiven hän antoi, vain ystävät nauroivat, luulivat, että huijattiin. Mutta uskoin rohkein mielin, ei hän lannistuisi. Hän alkoi työstää kiveä, ei koskaan luovuttaisi. Kiven sisältä, mikä yllätys, löytyi timantti suuri, puhtain täydellisyys. Sen avulla hän rikastui, rakensi talon hyvän, jossa sairaat saivat